Jaha, hyvää tiistai-iltapäivää kaikille. Tämä on Spook Online das Tiimi tiistai tänään. Eli äänessä on lähinnä Vesa Napanen. Tällä hetkellä äänessä on Olli Jääskeläinen. Vesa pääsee kohta esittelemään itseäsi. Ja meillä on ihan mukavasti porukkaa jo tullut paikalle 29 tällä hetkellä. Ja varmaankin vielä saadaan muutamia lisää. Ja nämä online-tapaamiset on tosissaan ihan lukunottamatta tätä edeltävää, niin saanut tosi mukavasti kannatusta noin kuulijakunnan puitteissa. Ja siihen liittyen mä voisin sanoa nyt ennen kuin mennään Teamseihin, niin voisin sanoa muutaman sanan tuosta loppukeväästä. Eli huhtikuussa, eli tässä kuussa, on hyvin todennäköisesti Spook-tapaaminen Helsingissä. Järjestely on vielä hieman kesken ja mä oon ulkoistanut sitä järjestelyä, niin sen takia en pysty sitä kontrolloimaan ihan samalla tavalla kuin normaalisti. Mutta siitä tulee varmaan hieno, koska se, jos se nyt toteutuu sellaisena kuin on, niin se on yhden Microsoft-partnerin tiloissa ja siellä on varmasti hyviä puhujia meillä mukana myöskin. Palataan siihen sitä mukaan, kun tietoa saadaan, niin minä laitan heti kyllä ilmoittautumiset ja muut käyntiin. Tällä hetkellä toukokuun online-tapaamisen, eli tämmöisen vastaavan tapaamisen aihe tulee todennäköisesti olemaan Power Ups, mutta siinä on pari mahdollisuutta, miten se muuttuu. Eli voi olla, että huhtikuussa itse asiassa käsitelläänkin jo Power Ups, ja se ei ole vielä ihan kauhean niin kuin varma, mutta jos silloin puhutaan Power Upsista, niin sitten voi olla, että toukokuussa puhutaan jostakin muusta. Ja jos haluat tulla puhumaan joko toukokuussa tai kesäkuussa tai milloin tahansa tulevaisuudessa, tai jos haluat sponsoroida tai yrityksesi haluaa tai organisaatiosi haluaa sponsoroida Spookia, niin joka käytännössä tarkoittaa niin kuin tarjoiluja tai tilaa, niin ottakaa yhteyttä minuun, Olli Jääskeläinen, sulava.com, opaksi tuolla alaviivan kanssa tuolla Twitterissä. Mutta se oikeastaan minusta tässä vaiheessa ja minun puheista tässä vaiheessa, eiköhän me siirrytä tuonne Vesan hoiviin. Ja sitten periaatteessa Vesa, miten sä ajattelit, sä puhut paljon ja haluatko sä kysymyksiä puheessa aikana vai kysymyksiä puheessa jälkeen? Niitä voi laittaa molemmin puolin. Joo. Eli voi olla yhteydessä tai kysyä kyssäreitä suoraan tuosta kesken kaiken, jos tulee aihe, että ei ole mitenkään kolvattu tämä mun agenda sen suhteen. Joo. Mulla on tällainen höllälista, mitä mä ajattelin käydä läpi ja tuoda teille näitä parhaita käytäntöjä ja ideoita tiimiympäristöjen hallintaan ja pelisääntöjä ja vähän dokumentin hallintaa, mutta voidaan tarvittaessa rynsyillä. Joo. Ja jos tulee tuohon, jos siis saa osallistua, pistää mikin päälle ja sen kun vaan osallistuu. Jos ei halua sitä tehdä, niin saa kirjoittaa tuohon ja minä voin niitä heitellä sitten sieltä. Mutta Vesa, ole hyvä, minä lopetan jakamisen, niin sä pääset aloittamaan. Kiitoksia. Tämä on tuolta oikein monitori. No niin, mulla näyttäisi, että alkaa näkymään varmaan kohtapuoleen Skype-signaali tavoittaa Suomen eri puolilta. Hienoa. Eli on Noopasen Vesku Innofaktorilta ja tämän päivän Spooky-agendana tosissaan on sitten Teams-tiistai tai tiimitiistai tai millä nimellä tämä nyt halutaan mennäkään. Ja ajatuksena mulla oli vähän kertoilla teille erilaisia tapoja hyödyntää Teamsia fiksummin. Osa on varmasti enemmän käyttäneille tuttuja, mutta että sitten toivotaan, että sieltä tulee myös jotain ideoita niille, jotka on päässeet syventymään jo enemmänkin Teamsiin. Yritetään tätä kautta tasapainottaa asiaa. Ja ihan ensimmäisenä oikeastaan nostan tämän tiimien hallinnan. Eli tavallaan tämä työympäristö, digitaalinen työpöytä, mikä tässä nyt on, niin se jossain vaiheessa käy saamaan näitä tiimejä enemmän tai vähemmän tänne tiimilistaukseen. Eli siellä on, meillä on jokunen muukin tiimi täällä jo taustalla piilossa, mutta että ihmisillä nousee näitä tiimejä listalle ja niillä on erilaisia kanavia, niin se tulee äkkiä sellainen olo, että tämä
lista ei ole kohta enää hallussa, vaan on hirvittävän niin kuin vaikea pysyä kärryillä, että mihin minun piti nyt keskittyä. Eli aivan ensimmäinen asia on siinä, että kannattaa huomioida tämä kolme pistettä ja miettiä sieltä, että okei, että onko nämä kaikki tiimit, mitä mulla on täällä, niin välttämättömiä. Eli tarvitsenko minä nyt niitä tällä viikolla tai tässä kuussa tai ylipäätään, että onko se keskustelu siellä aktiivista vai onko tämä jo niin sanotusti vähän hiipunut tiimi, mutta mä nyt en vielä haluaisi poistaa sitä tai poistua itse siitä tiimistä. Ja mä voin piilottaa sen tuonne ei-aktiivisiin tiimeihin omasta mielestäni, eli tavallaan pois minun omista suosikkeistani. Niin täältä sitten pääsee tekemään aika tehokkaasti tällaista siivousta, että hei, tämä ei ole nyt mun mielestä ollenkaan sellainen tiimi, missä mun pitäisi olla aktiivisesti, niin mä poistan ne tuolla ottamalla ne pois suosikeista. Ne löytyy kaikki täältä lisänappulan takaa, eli siellä ne kaikki samat tiimit on käytettävissä, mutta että mitä tämä tekee, niin tämä tietyllä tavalla hiljentää sen liikenteen, että mitä niissä tiimeissä tapahtuu. Sieltä ei tule mulle notifikaatioita, ellei minua siellä erikseen nimenä mainita. Eli vaikka siellä kuinka huudeltaisi jotain tota modernin työnteon tiimissä, niin se ei tule mulle näkyviin tänne toimintaan, että hei, mun pitäisi jotenkin reagoida tähän. Tällä saa ihan ensimmäisenä siivottua sen oman näkymän sellaisesta, mikä olisi niin kuin oleellista. Sitten toinen asia on yksi tiimien järjestys. Kun on suosikkeena, niin mä pystyn näitä siirtelemään haluttuihin paikkoihin. Ja mä voin katsoa, että okei, toi on nyt oleellisesti tämä, niin sanotusti mulla nämä tärkeimmät tiimit, mitkä mä haluan käyttää, niin ne on täällä yläosassa, jolloin sitten ne saa enemmän huomioon multa käyttöliittymässä. Ja tämän lisäksi, että miten nämä tiimit on järjestelty, niin on myös tiimeissä erilaisia kanavia. Et varsinkin jos sulla sattuu olemaan tällainen perinteinen tilanne, että siellä on 10, 20, 30 kanavaa, sanotaan nyt vaikka, että tehdään myynnin tukea, niitä asiakkaiden nimiä sinne lähtee ripottelemaan aika paljon, niin sulla on monta kymmentä kanavaa niin kuin tiimin alla, niin se sotkee saman tien tämän sun näkymässä ihan sillä, että onko ne kaikki kanavat sellaisia, mitä sinun pitäisi seurata, pitää kaikessa olla mukana, niin tuskinpa, ja sanotaan vielä näin, että toivottavasti ei. Joten täältä on sitten hyvä lähteä miettimään, että okei, mitkä minun kiinnostaa ihan oikeasti, en ole tekemissä kampanjoiden kanssa, niin mä poistan tuon kanavan myös suosikeista. Entäs kehitysehdotukset? Sanotaan nyt vaikka, että sama juttu. Ja silloin mun lista avoinna olevista kanavista pienenee, ja sitten sen jälkeen täällä näkyy, että kolme muuta kanavaa. Niin ne on sitten täällä taustalla, että mä pääsen niihin kanaviin ja keskusteluihin ja tiedostoihin, mitä siellä on. Mutta jälleen ne eivät häiritse mun tätä normaalia toimintaa. Jos joku laittaa siellä huutaa, että hei, että kampanjat, täällä olisi tällainen pikku homma tehtävänä, tai huomasitteko tämän asian, niin siitä ei tule mulle mitään viestiä tänne toiminnan taakse, koska se kampanja ei ole mun suosikkeena. Se ei kuulu mun työn tekemiseen tällä hetkellä. Ja sama koskee oikeastaan sitten kaikkia muitakin tiimejä, mitä täällä nyt sattuisi olemaan näkyvillä, mitkä on oleellisia, mitkä ei ole oleellisia, niin saadaan tämä lista huomattavasti siedettävämmäksi. Tämän tyyppisesti tämä pystyy tekemäänkin jotain töitä. Mutta pystyy vielä aika hyvin tälle kohtuullisen kevyesti muokkaamaan. Sen nyt voi tehdä vaikka viikoittaiseksi itselleen sopivaksi, jos siltä tuntuu. Kunhan vaan pitää mielessä sen, että jos se nyt tapahtuu jotain aktiivisesti ja siellä huudellaan koko kanavaa tai koko tiimiä, niin sitten siinä vaiheessa sulle ei tule mitään viestiä siitä asiasta. No, mitä se tarkoittaa, että kun huudellaan kanavaa tai sitten tiimiä tai viestiä, niin se tarkoittaa silloin sitä, että voidaan valita esimerkiksi tässä tapauksessa vaikka koko toimisto sillä, että laitetaan tuo ad-merkki eteen ja käydään huutelemaan kirjoittavaa kanavan nimeä. Toimisto, että huomasitteko, että deadline. Mitä silloin tapahtuu, niin on kaikki, jotka kuuluu toimistotiimiin ja joilla kampanjan suunnittelu on suosikkina, niin niille tulee silloin viesti
tänne toimintapuolelle, että hei, huomasitteko, että tällainen deadline on tulossa, jolloin pystyvät sitten sitä kautta reagoimaan siihen asiaan joku tykkäämällä tai vastaavalla tai muuta vastaavaa. Tai sitten haluankin kerättää koko toimiston huomioon, että pullaa tarjolla huomenna. Silloin kaikki toimiston tiimiin kuuluvat, joilla tämä on suosikki, ne saa silloin tiedon siitä, että hei, täällä on tällainen tapahtuma toimistolla. Ja tavallaan näillä pystyy hiljentämään jonkun verran sitä tiimiliikennettä, mutta myöskin niin kuin pitämään sen, ne asiat, mitkä nyt, minkä kanssa teet oikeasti töitä, niin ne tulee silloin läpi ja saat sitä kautta sen viestin kulkemaan. No, huomataanko nämä kaikki viestit sitten samalla tavalla vai ei? No, mitä jos me mennään ja hypätään tänne laajempaan tekstiruutuun? Lähdetään kirjoittamaan tänne, että pullat tarjoilu, vai laitetaan nyt vaikka, että Espoossa. Eli tässä vaiheessa nostetaan teidän tälle otsikko, aihe. Tässä vain, että niin saadaan viesti nousemaan ihan eri tavalla tänne viestiketjuun kuin se, että me vaan kirjoitetaan tylysti tuossa yksinkertainen viesti ja mainitaan kanava ja laitetaan enteriä, että okei, tällaista on tapahtumassa. Niin sitten taas otsikolla nämä viestiketjut nousee tätä paljon paremmin esille. Se voi nostaa myös tärkeäksi, jolloin se saa vähän punaista väriä, tärkeysmainintaa. Eli sellaiset sitten, jotka lähtee tätä viestiä katselemaan. Katsotaan, se ei nyt näy tuolla tietenkään mulla, mutta se näkyy tässä huutomerkkinä tämä viesti, että hei, täällä on jotain, mitä mun pitäisi esimerkiksi huomata. Sitten jos mä tulisin jollain toisella identiteetillä tänne, niin sitten siinä vaiheessa tämä näkyisi tämä huutomerkki sitten tuolla viestipuolella, jolloin nähtäisi, että no niin, että millä tavalla se olikin niin kuin nousee esille. Mä voisin tehdä vaikka tärkeän tiedotteen siinä mielessä tähän, että nostetaan tuohon, että toinen tärkeä tiedote ja laitetaan tollainen ja pistetään sen. Viesti. Okei, se nousee huutomerkillä tuossa. Ja sitten taas, jos mä otan mun toisen identiteettini täältä käyttöön tällä puolella, niin silloin se näkyy täällä kanavalla, että täällä on uutta viestiä ja huutomerkki tällä puolella. Tai vielä parempi, jos merkataan kanava, huomasit. Vaan edelleen nostetaan sitten tätä tiedotteen näkymisarvoa, että en olisi voinut tehdä tuossa jo aikaisemmin. Näkyy siinä, että hei, täällä on joku lukematon viesti. Sen nousi pop-upina myös tänne, vaikka puhutaan selaimesta. Se näkyy mun aktiviteettipuolella. Ja tuossa, no niin, siellä on jotain tärkeää, mitä minun pitää lukea, ja kanava on mainittu tässä omassa. Ja ihan samalla tavalla mä voin sitten mainita mun alterekon täällä, että hei, tämä koskee. Ja taas sama homma. Eli silloin tulee tällainen ad-merkki, joka kertoo, että niin, minut on mainittu, ja se tulee punaisella ja huutomerkillä ja kaikilla näköisellä. Hyvin paljon paremmin nostamaan näitä viestejä esille kuin se, että kirjoitetaan vaan tuolla toinen toimiston puolella, ei ollut kampanjasuunnittelun puolella, ja kirjoitetaan vaan tähän näin uusi erotus samalla tavalla. No, nopeat kirjoittaa, ne voi pistää suoraan enterillä menemään. Ja Jarin kommentit tuolla chatissa, katsotaan se, että se pitäisi olla pakollista, niin sitten toisaalta mä en ehkä itse noin dramaattista linjaa ottaisi kuin Jari tuossa, koska se
hidastaa myös viestien kirjoittamista tai uuden ketjun aloittamista. Se riippuu tilanteesta. Mutta silloin kun puhutaan tärkeimmistä viesteistä, asioista, mitkä haluaa, että ne nousee, niin aihe auttaa todella paljon tässä. Joo, ja jos täältä väliin saa huutaa, niin kyllä mä tota aihetta pidän juuri tuossa kirjoittamallani tavalla tarpeellisena, jos niin odottaa, että tähän alkaa jengi nyt kirjoittelemaan vastauksia ja ottaa kantaa asiaan, niin ne, jotka liittyy myöhemmin sitten keskusteluun, niin näkisi tuosta kärkeen, että mikä on se topikki, mikä on se subject, josta nyt jauhetaan tällä kertaa. Joo, se auttaa paljon sillä puolella, että se helpottaa sitä viestin ymmärtämistä kyllä. Mutta että riippuu siitä, että paljon meillä on ainakin keskusteluita, että ei niitä aihetta käytetä lähellekään niin paljon kuin pitäisi, koska se on niin paljon nopeampaa ajatuksen juoksu siinä vaiheessa aloittaa uusi ketju, vaikka ei tulekaan laitettua aihetta. Senhän voi lisätä myös myöhemmin, että jos näyttää siltä, että ei pystynyt pystyähän se tuolta laittamaan, kun muistaa klikata jokaisen paikan auki, niin voidaan mennä tänne ja annetaan tälle. Voidaan sitten tehdä ne muotoilut ja lisätä sitten vaikka sisään. Mitä vastaavaa. Hei, minä huutelen Olli tässä väliin. Yksi sellainen juttu on, että mulla on joku jumi Skypeissa tällä hetkellä. Se ei näyttänyt mulle sitä Jarin kommenttia. Eli siitä johtuu, että jos siellä on kommentteja, minä en näe tällä hetkellä niitä, sitten en tavallaan tuo sitä mukaan keskusteluun, mutta jos se muilla toimii, niin tuokaa niitä esille sitten. Mä koitan liittyä tähän niin kuin toisella selaimen kautta yhtä aikaa lisää ja pääsisin sitten näkemään ne, mutta kun nauhoitan, niin en viiti tuota katkoa mitään ynnä muuta sellaista. Joo, älä sotkea. Joo, kyllä. Sitten toinen kommentti on sellaisesti, se voi olla pelkästään mulle, mutta silloin kun käytät näppäimistöä vähän, niin se todennäköisesti sun mikrofonin tai joku automatiikka siellä niin kuin, rupeaa hiljentämään sinun ääntä, eli se niin kuin koittaa poistaa sitä näppäimistön käyttöääntä ja sen takia sun niin kuin puheäänikin häviää siellä vähän. Se ei tule muuta kuin välillä ja mun mielestä just nimenomaan silloin, kun kirjoitat jotain. Eli silloin vaan puhut kovempaa, niin kyllä se siitä. Joo, tai kirjoitan vähemmän, puhutaan joo, enemmän. Kyllä, tämä menee tässä. Mutta ole hyvä, jatka vaan. Ei mitään, ja ihan kommentoikaa vaikka väliäänelle, jos tuntuu siltä, niin ei katso mikään viesti silloin matkan varrella. Joo. Kyllä. Mutta nämä on tällaisia perusasioita siinä, että millä tavalla varmistetaan viestin näkyvyyttä, miten sitä huomataan näitä asioita. Nimenomaan se, että hyödynnetään sitä otsikkoa, hyödynnetään kuvaa siinä välillä ja sitten toisaalta käytetään niitä ad-mentioneita. Ne on jo tuttuja Yammerista pitkältä ajalta, mutta on niin kuin hyvä miettiä, että onko tarpeen niin kuin saavuttaa koko toimiston väki. No, siellä voi olla kymmeniä, satoja henkilöitä siinä tiimissä, eli ei ehkä välttämättä aina ole tarpeen, joskus harvoin kyllä. Tai sitten onko se vaan se kanavan tavoittaminen vai yksittäiset henkilöt. Ne on ne tasot, millä pystyy tässä pelaamaan. Ja kun ihmiset oppii käyttämään tätä suosikkiasetuksia, niin silloin he ei myöskään saa suotta turhaa viestejä siitä, että hei, että taas niin kuin tulee hirveä kasa toimintavalikko vaan täyttyy kaiken näköisillä. Onko mulla yllättävän pieni syöte tietysti, kun omalla tunnuksella nämä kaikki asiat tekee, niin ei hirveästi näy. Niin se vaan silloin täyttyy kaikennäköisestä turhasta ja se taas hajottaa hyvin pitkälle Teamsin ideaa. Et silloin ihmisten on hyvä oppia tai käyttäjä siihen, että miten hallitaan tätä omaa tiimimäärää ja suosikkiasetuksia. Se on yllättävän hyvä asetus kaikissa tässä. Sitten sellainen, mikä liittyy paljon näihin ilmoitusasetuksiin, on tietysti notifikaatiot. Niihin pääsee oman kuvan kautta katsomaan, että minkälaisia asetuksia on. Niin näissä sitten kannattaa katsoa se, että mistä haluaa tavallaan tuon pop-upin tai bannerin siinä mielessä esille, että jos minut mainitaan, niin jo, kyllä mä haluan sen aika hyvin ilmoituksen siitä, että minut on mainittu. Ja tämähän menee sillä tavalla, että jos puhelinsovellusta käyttää ja asetukset on myös siellä kondiksessa, että ei tule tuplamainintoja tai notifikaatioita, niin sitten
näkyy puhelimessa myös nämä samat asetukset. Jos täältä laitan, että näytän vain syötteessä, niin ei silloin puhelimessa kannusta notifikaatiota esille. Olen itse tiputtanut pääsääntöisesti kaikki sähköpostit aina pois. Ja sitten myöskin vähennän sitä, että mitkä kaikki nostaa tuollaisen bannerin. Ja oikeastaan tykkäykset ei ole niin urgentti asia, että minun pitäisi niihin reagoida tuossa vaiheessa. Ja sitten toisaalta jäsenyysmuutokset saattaa olla ihan yhtä lailla sellaisia, että ei niillä ole merkitystä tässä. Sitten kun ne menee tuonne syötteeseen, niin ne on sitten täällä toimintalistauksessa. Ja sieltä sitten näkee, että mitä kaikkea on oikein tapahtunut. Ja puhelimessa on tosissaan myös asetuksia, millä pääsee muuttamaan sitä, että millä tavalla se häiritsee tai nostaa niitä asioita puhelimen notifikaatio-osuuteen. Niin ne kannattaa käydä lävitse. Ne löytyy sieltä niin sanotusti hampurilaisvalikon takaa tuolla puolella. Joo. No niin, user voisi saada näkee lisää sisältöä, kun katsoo kommenttipuolta. Ja sitten sen jälkeen mä ajattelin vähän sen puhua tuosta hyvistä käytännöistä niin tiimin sisällä tällä puolella, että miten nämä tiimit kannattaa rakennella. Ja näitäkin katsoo, mitä mä käytän demona ja esimerkkinä näkin välillä rönsyilee tai enemmän tai vähemmän, niin kannattaa aina miettiä se, että kanava on aihe jo itsessään. Se tarkoitus on keskittää keskustelua ja työntekoa, eli toisin sanoen tiedostoja, muita välilehtisivuja, mitä sielläkin onkaan, niin sen yhden aiheen ympärille. Tässä tapauksessa meillä nyt on rakennettu intranetti demoluonteisesti Teamsillä, ja se voi olla vaikka ohjeille oma kanava. Siellä voidaan käydä keskustelua siitä, että okei, onko jossain ohjeessa esimerkiksi täydentämisen varaa, mutta ihan yhtä lailla kerrotaan, että siellä on uusia ohjeita. Tai jotain ohjeita on päivitetty, eli pidetään ihmisiä ajantasalla sitten keskustelun kautta, että mitä siellä tapahtuu. Tai joissain tapauksissa sitten keskustellaan, että miten niitä ohjeita pitäisi päivittää. Siellä voidaan nähdä ne tiedostot välilehteähän nyt ei saakaan onneksi edes pois. Mutta että voidaan sitten lisätä erilaisia muita näkymiä, että siellä olisikin vaikka uusimmat ohjeet sitten tällaisena erityyppisenä nostona tai sitten siellä on videoportaali sille, että sulla on ohjeet sitä kautta tai OneNoteissa tai yksittäinen ohjedokumentti. Eli riippuen siitä, mitä se tiimi tarvitsee ja mitä sillä kanavalla oikein tarvitaan, mikä sen tarkoitus on. Niin jos tämä alkaa olla välilehtiä, 20 kappaletta, niin siinä sitten käy vaan perinteisesti näin, että sen jälkeen siellä on kaksi lisää ja sitten siellä on 20 lisää ja niin edespäin. Eli se menettää koko sen idean siitä, että se olisi selkeä ja helppokäyttöinen. Sen sijaan joutuu sitten enemmänkin miettimään, että okei, olisiko siellä niin kuin jotain tarvetta sitten jo vähän niin kuin hajottaa sitä toimintaa kahdelle eri kanavalle. Ja mitä kaikkea tällä mitä kaikkia välilehtiä yhden kanavalla pitäisi olla. Ja sitten toisinpäin, jos niitä kanavia alkaa olla monia kymmeniä, jotka on kaikki aktiivikäytössä, niin onko silloin ehkä tarvetta ja miettiä, että olisiko paikallaan perustaa useampia tiimejä. Kanaviahan sai olla, jos mä nyt muistan oikein, niin 200 kappaletta. Mukaan lukien, jos kanavat on poistettu. Yritän tuossa lukea samalla, mitä Jari tuolla kirjoittelee ahkerasti. Eli se, että kun kanavia voi olla tuossa pari sataa, mutta se ei tarkoita, että sitä määrää tarvitsee käyttää. Se toimii esimerkiksi kuvaamaan niin myynnin tukikeissiin ihan hyvin, että sinulla tulee noita uusia asiakkuuksia ja kanavia ja sitten poistuu myös välillä ja tiedot siirtyy johonkin muualle, niin se sellaiseen tilanteeseen se toimii hirveän hyvin. Mutta jos sulla on yhdellä henkilöllä tarve seurata 200 eri kanavaa, niin se on ihan no-go. Vaikka sulla olisi 5 eri tiimiä ja jokaisessa on ne 40 kanavaa, niin se on silti, niin kuin voitte arvata, niin ei se seuraaminen ole enää yhtä helppoa. Joten kannattaa nyt käyttää siinä mielessä hillitä vähän sitä, että minkä näköinen se tiimirakenne on, mitkä kaikki on oleellisia ja sitten toisaalta myös, että mitkä on ne välilehdet tällä puolella.
Välilehdissä on sitten tietysti ihan hyvä tämä, että sä voit tuoda sen myös vaikka intran tässä tapauksessa, että siinä, että meillä voi olla tämä intrahubi vaikka yhdessä välilehdessä, jos halutaan, ja selata sieltä, että okei, mitäs meillä nyt olikaan siellä uusimpina uutisina tätä kautta, tai mikäs meidän ne ohjeet, paikat olikaan. Ei tarvi olla silloin ei omina välilehtinä, vaan sulla avautuu vähän niin kuin alivalikko tässä tapauksessa tänne alle. Koska sä voit tiputtaa tänne ihan minkä tahansa SharePointin sivun, niin se mahdollistaa, että tietoa voidaan esittää myös niin sanotusti tässä sivun alla. Että se kaikki ei tarvi olla sitten sen jälkeen niin kuin jokainen asia välttämättä oma sivunsa, vaan että sulla on kasattua tietoa tätä kautta. Mutta sitten on asioita, mitä ei kannata välttämättä aina odottaa joka sivulle, niin kuin jotain Formsin lomaketta, vaan se voi olla täällä sitten ihan noin niin kuin oma sivunsa. Ja on hyvä muistaa tässä kokonaisuudet, että tiimi ei niin kuin tarvitse olla kerralla valmis. Tämä kokonaisuus voi elää teidän tarpeen mukaan. Teidän projekti, virtuaalinen projektityöhuone voi elää sitä mukaan, kun te tulee uusia tarpeita. Ei teidän tarvitse tehdä saman tien perinteisesti ajateltuna, että teillä on projektit, työtilatemplaatti ja se luo saman tien 5 dokumenttikirjastoa ja pari tehtävälistaa ja muita asioita, niin nyt se pitää sitten replikoida tähän samanlaisena, niin ei se ole järkevää. Koska jokainen projektityötila on kuitenkin hiukan erilainen. Siellä on varmaan jotain tiettyjä kanavia, mitkä te haluatte tehdä, jotka on 90% projekteissa on ne samoja, siellä on ehkä jotain muita välilehtiä. Mutta ei kannata lähteä siihen, että okei, nyt me tarvitaan kaikki tehdä sen rankimman mukaan, ja täällä pitää olla aina kaikki mietittynä etukäteen. Tämä elää, tämä tarpeen mukaan. Sinne voidaan lisätä uutta. Sieltä voidaan poistaakin vanhaa. Joo. Ja sitten Teamsin käytös, nyt kun mentiin tähän projektityötilapuolelle, niin on hyvä miettiä sitä, että tietysti slogani, että Teamsin käyttö ei ole vapaaehtoista, niin on sellainen sopiva keskustelun aloitus monessa paikassa. Eli jos teidän projektityötilana on Teams, niin sen käyttö ei ole vapaaehtoista sen projektitiimin jäsenille. Muuten teillä on tilanne siinä, että osa porukasta tekee jollain, lähettelee vaikka sähköpostia keskenään, pitää tapaamisen jossain piilossa ja muut eivät tiedä siitä mitään, tiedostoja on eri puolilla, jälleen siitä ei tiedetä yhtään mitään. Tai muistiinpanot on jossain siellä sun täällä. Ja eihän se tee tätä kokonaisuutta selkeämmäksi. Jos tästä halutaan sellainen työympäristö, joka menee yhteen ja samaan suuntaan, niin silloin pelisäännöt pitää olla selkeitä. Keskustelut käydään Teamsissa, tiedostot tuodaan tuonne, muistiinpanot tuodaan tänne, eikä niin kuin lähdetä hajottamaan tietentahtoista kaavaa. Tarvii koulutusta, se tarvii myös sitä, että ihmiset tajuaa, että minkä takia näin pitää toimia. Suurin osa ymmärtää, kun sä heille käy kertomassa sen, että no niin, muistatte aina tulla tänne vaikka tiedotteisiin, ja täältä löytyy ne kaikki meidän tiedotteet, mitä on pistetty, millä tiedotetaan projektin toiminnasta. Tässä kohtaa otan tuolta Venlan kysymykseen, eli Venla kysyy, että tavallaan niin kuin jatkoa tälle, mitä puhut, eli onko kuitenkin mahdollista tehdä yhtä malliteamsia, jota voisi monistaa sitten eri porukoille käyttöön, eli jos tavallaan niin kuin viedä yhä enemmän siihen niin kuin vakiosapluunan mukaan, niin että kaikissa teamsissa asiat löytyisi samoista paikoista. Joo, on ja ei. Joo. Se on tämä perinteinen vastaus. Vastaus kaikkeen. Vastaus kaikkeen. Eli sehän oli roadmapilla ja tuli vuoden vaihteessa, paitsi ettei sitä ole vielä näkynyt. Eli tiimitemplateista on nimenomaan juuri tuolla mallilla Microsoft puhunut. Ja silloin vähän ei puol lupaili, että se voisi olla vuoden vaihteessa, mutta se on nyt sitten siirtynyt varmasti eteenpäin. Eli sellaista Teams-templateä ei nyt ole vielä olemassa. Joo. Sellaisena. Se olisi toiminut ihan tuollaisella mallilla.
Mutta että sitten provisiointia voidaan juuri tämä sinun otsikkosi, mikä ei viime kerralla kerännyt hirveästi ihmisiä, niin Teamsia voidaan komentaa. Eli koodilla. Eli sinne voidaan tehdä sellainen tila, että kun tilataan uusi työtila, niin voihan sinne Teamsiin sitten sen jälkeen myös luoda tietyt kanavat. Kyllä. Eli vähän sen siihen suuntaan. Joo, eli tavallaan kaiken kaikkiaan voisi sanoa, että jos me katsotaan vuoden päästä tätä samaa kysymystä, niin sitten ollaan varmaan niin kuin jo toivottavasti ainakin niin siinä tilanteessa, että se on ihan normaalia, että näin tehtäisiin. Mä luulen, että on tiettyjä, mutta mä menisin ihan sen takia, että ne projektit on erilaisia, niin vähän varovaisesti tuossa. Et mitä ne projektit oikeasti tarvii, että siellä pitää olla tiettyjä kanavia tiimissä. Niin se varmasti joutuu niin kuin miettimään vähän, että millä tavalla. Mitkä ne on nyt oikeasti ne must-havet? Että sieltä joo, saadaan tiettyjä hyviä käytäntöjä tuotua, nyt vaikka esimerkiksi tuollainen tiedotteet. Sitten kun se on siellä, projektitiedotteet on aina samassa paikassa, niin sitten se on aina siellä, niin se vähän helpottaa sillä puolella. Kyllä. Miten sitten släkkiläiset saadaan käyttämään Teamsia? No tässä on tällaisia perinteisiä tapoja, niin kuin nalkuttaminen ja ärsyttäminen ja niiden lisäksi on myös sitten ihan siis sitä, että heille pitää kertoa tavallaan edelleen sitä hyötyä. Että minkä takia se on tärkeää, että kaikki ovat täällä samassa paikassa. Tiedon löydettävyyden takia, jos nyt ajatellaan Slackia, suurin osa Slackista taitaa olla vielä ilmaisversioita, kuka ne hallitsee, kuka omistaa tiedot, millä tavalla hallitaan käyttäjiä. Ollaanko varma, että siellä on enää, että ne on poistuneet just ne oikeat käyttäjät, jotka on poistuneet projektista tai organisaatiosta, ne ei ole siellä. Mites kaikki tiedostot ja muut tällaiset. Ja on kuitenkin kaikki, jokainen tiimi, mikä on Teamsissa, niin tiedostot menee sinne SharePointiin. Jos tiimit tehdään fiksusti, eli oletuksena julkisina, niin silloin ne on myös Office 365 haussa. SharePointin haussa, eli me löydetään sitä sisältöä, me voidaan löytää sitä, että mitä tuolla oikein tehdään. Ja se uuden henkilön onboardaus on silloin huomattavasti helpompaa. Et Teams on paljon muutakin kuin chatti. Mutta tuo käyttäjähallinta on varmasti niin kuin yksi hyvä. Ja joo, toi Jussi kirjoitti hyvän artikkelin myös niin kuin Teamsin ja Slackin eroista. Yeah. Jos koko organisaatio käyttää Slackia, niin silloin puhutaan toisinpäin ehkä tästä asiasta, mutta että se, jos ihmiset käyttää, kuka käyttää mitäkin tapaa, joku laittaa vaikka omalle OneDrivelleen ne tiedostot, niin se, ei se, asiat ei ole enää hallinnassa. Ne ei ole niin kuin helposti löydettävissä yhden tiimin alta. Eli se tiimityö vaikeutuu sitä kautta. Se on varmaan yksi, mitä ihmiset ymmärtää. Muita sellaisia mielenkiintoisia, mitä on ollut keskustelua, että miten ihmiset saadaan tekemään sitä tai tätä, niin yksi on se, että täällä vastataan välillä, tai yleinen skenaario saattaa olla se, että Teamsillä, että näyttö on nyt jotenkin vähän tällä tavalla osuu kohdalleen, niin siinä missä pitäisikin vastata tähän yhteen ketjuun ja aloitetaan uusi keskustelu, niin tästä oli joku LinkedInin viesti aikana, että mikä tässä on, niin tämäkin on vain opettamista. Ihmisiä pitää opettaa tietyllä tavalla näihin käyttöön ja näyttää sitten, että millä tavalla nämä asiat tehdään. Mutta että hyödyt, se on hirveän tärkeää tässä. Sitten niin kun yksi asia Teamsin ja varmasti Slackin kanssa on hyvä pitää mielessä, on se, että vaikka sä voit olla Teamsissa 24/7 koko ajan ja viestiä ja kommentoida, niin ei kannata ehkä odottaa, että kaikki sun organisaatiossa on Teamsissa samalla tavalla. Että on ollut hyviä keskusteluita ja kommentteja siitä, että jotkut eivät halua laittaa Teamsien mobiilisovellusta omaan puhelimeensa, koska he niin kuin, eivät tunne olevansa koskaan viikonlopun vietossa. Ja tämä on sellainen asia, mikä kannattaa niin kuin käydä läpi ihmisten kanssa, että vaikka se nyt onkin siellä se mobiilisovelluksessa, joo, se voi olla, että sinne tulee ne notifikaatiot. Yksi, älä häiritse tilaa, on hirveän hyvä asia. Ja toinen on sitten se, että notifikaatiota voidaan säätää myös siellä sovelluksessa.
Mutta se, mitä mä oikeastaan käytän tuon näillä häiritsen lisäksi, niin on, mä vaan pyyhin ne pois. Eli se ei ole niin kuin, jos ei ne ole sellaisia aiheita, mitkä just sillä hetkellä vaatii vastausta tai mitään, niin ei siihen tarvitse kiinnittää huomioon. Siinä ne lähtee siinä, missä muutkin notifikaatiot, mitä puhelimessa on, ja en mä uhraa niille silloin toista ajatusta. Mä tuun sitten katsomaan sopivassa ajankohdassa, joko viikonloppuna tai maanantaina tai tässä tapauksessa tiistaina, että no niin, mitäs mun toimintavalikossa olikaan. Mitkä oli ne asiat, mihin mun pitää reagoida. Kyllä ne siellä odottaa sitä, kunnes mä käyn ne tsekkaamassa läpi. Ja toinen asia, kun käytetään tietysti tätä at mentionia, vai mainitaan ihmisiä nimeltä, niin ei kannata olettaa, että se on automaattinen tehtävän hyväksyntä. Eli se, että tätäkin on ollut, että okei, mitä mun pitää tehdä, että jos minut vaan niin kuin mainitaan ja hei Vesku, hoida homma. No ei se nyt ihan vielä ole sellainen, että lupasin juuri hoitaa homman, kun kerran mainitsit minun nimeni. Puutun keskusteluun ihan varmasti, mutta ei se niin kuin sano, että se minut voi nakittaa tuota kautta oletuksena. Se on huomion herättäminen. Se on se, että hei, huomasitko tämän keskustelun, olisiko sinulla tähän joku mielipide. Eli viestintä, pelisäännöt, nämä on niitä tärkeitä asioita, mitä pitää käydä läpi. Ihmiset tietää, mitä heiltä odotetaan. Mitä odotetaan, kun heidät mainitaan nimeltä? Mitä odotetaan, kun kanava on mainittu? Millä tavalla kuitataan joku tiedote, tärkeä tiedote luetuksi? Painetaanko me tykkää vai kommentoidaanko siihen vai millä tavalla halutaan tehdä? Joo. Eli se pelisäännöt, että niin saatte tämän homman kasaan. Kaikki tietää, miksi tätä käytetään, millä tavalla, mitä siltä odotetaan. Miten halutaan, että tätä käytetään. Ja edelleen muistutan, että muistiinpanot. Ne pitää olla täällä yhdessä paikassa. Ne on helppo lisätä tässä tapauksessa, että jos on tarve, niin me lisätään sitten, kun löydän, missä mun OneNote oli, niin luodaan sinne vaikka uusi muistikirja. Niin voidaan luoda se muistikirja tänne, se on siellä, ja sitten jokainen voi sen täydentää tätä samaa muistikirjaa. Itse vielä, niin kun mennään ohi ehkä Teamsista, niin mä avaan käytännössä kaikki muistikirjat, mitä mä haluan hyödyntää käyttää, niin mä avaan ne mun varsinaisen tuohon desktopiin, muistikirjaan, OneNoteen ja synkronoin ne sitä kautta. Sieltä ne on paljon helpompi käyttää. Ja sitten tietysti ne on puhelimessa avattuna myös ne, mitkä on oleellisia. Ehkä sellainen ajatuksen siemen, meillä aikaa näköjään menee hyvin, niin ajatuksen siemen on tietysti Yammeri. Eli puhutaan Teamsista ja puhutaan Yammerista. Välillä Yammer oli jo kuolemassa ainakin joidenkin henkilöiden mielestä hyvinkin vahvasti. Ja sitten taas jossain tapauksissa on niin kuin epäselvää, että, okay, että onko niin kuin Yammerin minkälaisen elinkaariolta ja onko se niin kuin vähän niin kuin vanhentunut tai millä tavalla Yammeria pitäisi käyttää ja millä tavalla pitäisi käyttää Teamsia. Niin ajatellaan, että meneekö nämä päällekkäin. No tässä esimerkissä Yammeri ei ole ehkä ihan parhaimmillaan, koska on kyse internetin esimerkistä ja vähän silloin pienemmästä organisaatiosta. Mutta Yammerilla saavutetaan nimenomaan se organisaation muu väki. Eli siinä missä Teams on tällainen tämä projektihuone tai projektin työhuone, tiimin työhuone, voi niin kuin miettiä tällaisena virtuaalitoimistona, missä on seinillä fläppitaulut ja kaikennäköiset aikajanat ja tehtävälistat ja hienot dokumenttiarkistot ympäri huonetta ja porukka voi keskustella keskenään. Yammeri on sen jälkeen se kahvila tai käytävä. Sillä saavutetaan sitten ne muut organisaatiossa olevat. Sieltä voi kysyä niin kuin ideoita, innovaatioita, palautetta. Saavutetaan väki läpi rajojen tai maiden tai toimistoiden. Siellä on hyvä käydä sitä, sen puolen keskustelua.
Ja mikähän siis ei estä sitä, etteikö Teamsia voisi tuoda Jammeri sopivasti upotettuna johonkin paikkaan. Siinä on muutamia eri tapoja, web partti tai sitten tämä urli, sopivalla urlilla saadaan tuotu sitten Jammerin viestit. Eli pienennetään sitä kynnystä, että hei, Jammerikin on olemassa, käydään sitä keskustelua niistä asioista, mitkä on olevissa sillä ulkoverkostolla. Tämä on enemmän sellainen pienempi porukka, jotka toimii Teamsin kautta. Siellä tehdään töitä, siellä on ne dokumentit, siellä on tapaamiset, siellä on kaikki kokonaisuus. Ja sitten taas Jammeri on enemmän ehkä sitä keskustelua ja huutelua siellä koko organisaatiolla. Joo, vieläkö kestetään? Joo, tuolla on dokumentihan. Joo, eli Velalta toinen kysymys. Näet sen sieltä keskustelusta, mutta luen sen tässä ääneen. Eli vielä olisi kysymys oikeuksista. Olen ollut ymmärtävinäni, että ryhmän sisällä ei kannata voi lähteä muokkaamaan käyttöoikeuksia peruskäytössä, hyvä niin, mutta esim. Meidän kaupan valmentajilla olisi kuitenkin tarve saada niputettua sparrauskanavia kauppojen kanssa jotenkin, koska kauppoja voi olla satoja, esim. Kanava per kauppa ja yhdessä ryhmässä 100 kauppakanavaa. Onko tämmöiseen jokin fiksu tapa, jossa ei voi olla läpinäkyvyyttä, jos ei voi olla läpinäkyvyyttä kauppojen välillä? Mitä? Joo, mä yritän tästä sisäistää tämän viestin. Lähdetään helposta päästä, eli käyttöoikeuksista. Tiimin, jos ajatellaan yhtä tiimiä, niin tällä hetkellä siellä on samat käyttöoikeudet jokaiselle kanavalle. Sä kuulut joko tiimiin tai et kuulu tiimiin. Eli se voi, sulla on pääsy niin tiedostoihin ja sitten kaikkeen siihen sisältöön, mihin sun käyttäjäoikeudet antaa myöten. SharePointin puolella tietysti voidaan niin kuin mennä rajaamaan oikeuksia tiedostoihin tai mitä muuta sitten ne ollaankaan linkattu, että ei välttämättä kaikilla käyttäjillä ole niihin oikeuksiin. Mutta mä yrittäisin välttää sellaista tilannetta, koska se aiheuttaa aika paljon epäselvyyttä siitä, että no niin, mä pääsen tänne kanavaan, mutta mä en pääsekään esimerkiksi tuohon muistikirjaan käsiksi tai noihin tiedostoihin, vaikka ne ovat täällä. Se on hirveän sekava tilanne. Et silloin pitäisi miettiä sitä, että miten ne sparrauskanavat sitten mahdollisesti tuolla sitten muokataan. Eli ne on varmaan, kanavakohtaiset oikeudet on tulossa jossain vaiheessa. Se voi olla tietysti yksi ratkaisu sillä puolella. Ja kun ajatellaan, että jos nyt on kauppakohtaisesti, ajatellaan, että on satoja kauppoja, niin se voi olla. Se voi kuulostaa siltä, että jokainen on mahdollisesti jopa oma tiiminsä, jos kerran niiden pitää, jos ei voi olla läpinäkyvyyttä kauppojen välillä. Joo. Samaa minäkin ajattelin, ja sitten tavallaan siihen yhteiseen keskusteluun ehkä oma tiiminsä taas. Niin. Eli se, että jos se voi olla se sparrauskanava, niin tosissaan se on oma tiiminsä, missä sulla on ne, minne kaikki pääsevät. Tai ne, jotka saavat sinne päästä. Jos tuossa puhutaan sadoista kaupoista, niin tiimissä voi olla 2500 jäsentä, niin se tulee äkkiä vastaan. Jos kyse on vain keskustelusta, niin sitten voi lähteä jo miettimään, että onko se Jammeri sitten parempi vaihtoehto tuohon keskustelupuolelle. Vai onko siellä tarve olla sitten sisältöä. Ihan pelkästään tällä en saa sulle Venla vastausta. Niin. Saat enemmän kysymyksiä vähitellen. Mutta että pystyään sitten jakamaan tiedostoja tiimin ulkopuolella, niin kuin Kristiina laitat. Ei ole suositeltu tätä, mutta siis kyllä se jakaminen onnistuu Teamsin ulkopuolelle ihan sillä, että voidaan sinne antaa käyttöoikeudet tiedostoihin. Mutta vielä helpompaa on se, jos tiimi on julkinen. Niillä on jo käyttöoikeus sinne. Ne voi lukea sinne tiedostot. Toi toimii myöskin toi jakaminen sitten niin kuin ulkoiselle käyttäjille. Joo, no sitten jos puhutaan ihan ulkopuolisille, niin kuin organisaation ulkoisille, niin joo, se toimii sieltä, mutta sitten kannattaa jo vähän katsoa, mitä jakaa ja millä tavalla, että toki tullaan taas siihen epäselvyyteen. Siinä pitää olla sopiva pelisääntö, että miten aiotaan toimia. Että ei tule sellaista perinteistä, että sieltä täältä ripoteltuna.
Joo, se on tavallaan, tässä on se kysymys siitä, että jos meillä on vaikka, sanotaan nyt, meillä on sisäinen projekti Teamsi jotakin tiettyä projektia varten, ja sitten meidän pitäisi jakaa muutama dokumentti niin kuin projektin ulkopuolisten jäsenten kanssa, niin olisihan se tavattoman kätevää, että se on sieltä samasta dokumenttikirjastosta, vaikka tietty kansi on jaettu niille ulkopuolisille. Kyllä, no siinä Katriinalla taisi olla maininta, että esimerkiksi sillä tavalla, ja kunhan se peitsääntö on niin kuin selkeä. Ja. Dokumenttehän, kun dokumenteista nyt puhutaan jakamisesta, niin nappasinkin Teams torstai vinkkinä sen viimeksi on se, että dokumentteja voidaan tuoda myös muista SharePointin sisällöstä esimerkiksi Teamsille. Se ei tarvitse olla vaan tämän tiimin nyt tietyt yksittäiset dokumentit täällä, että mulla on niin kuin yhdet dokkarit tällä puolella ja tällä puolella ja mä toimin vaan sitten näiden dokumenttien puitteissa. Esimerkiksi täällä on ohjeet, tietynlaiset ohjekirjasto, missä on eri ohjeita, niin mä voin tehdä vaikka siitä sopivan näkymän halutessani ja tuoda sen näkymän sitten ihan eri tiimiin. Tässä on vaan käyttöoikeudet mietittävä sillä mielellä, että ei mennään sillä, että kun täällä intran puolella on laajemmat oikeudet, niin sinne on sitten esimerkiksi niitä annettu oikeudet tälle toimistoporukalle muuttaa vielä lisäksi noita dokumentteja. Tai heillä on suoraan jo parannut oikeudet tuolla. Mutta he voivat työstää niitä tällä puolella, eikä tarvi mennä tavallaan, että sulla on se näkymät niihin dokumentteihin täältä. Ei tarvitse mennä katsomaan niitä tuolta intrasta. Voidaan tuoda kaikki tarvittava sisältö suoraan sille tavallaan siihen tiimiin, eikä sitten tarvitse lähteä miettimään, että no niin, mun pitää löytää itseni 3-4 eri tiimistä ihan vaan sen takia, että mä pääsen joihinkin dokumentteihin, pääsen niihin dokumentteihin. Käyttöoikeudethan voi olla, mutta tavallaan se, että sitten sen jälkeen mulla onkin ne kaikki tiimit täällä listassa, niin se vaan tekee asiasta hankalempaa. Ja metadatoista joskus silloin taidettiin myös puhua, niin tämä on yksi hirveä näppärä tapa siihen, että jos olisi sitten tarve vaikka muokata näiden metadatoja, niin se onnistuu suoraan myös Teamsin sisältä. Tämä oli vanha tuo ohje, mutta täältä sitten voidaan katsoa, kuinka se nyt ei näytä niitä oletuksena, mutta tehdään niistä nyt oletuksena ohjeet, tai sitten se voi olla joku muu dokumenttityyppi, mitä tässä minulla tuolla olikaan näkyvissä. Siellä oli joku ML alkaa. Se mikä ei toimi, niin on toi manage metadata nosto. Nolla puolella. Tämä on ihan yksi tapa tehdä muutoksia ja se tallentaakin tuonne puolelle. Mutta että ehkä niin kuin parempi idea on vielä siinä, että täältä, jos löytyy eri puolilta sellaista dokumentaatiota, niin on kaikki jälleen sen kyseisen työtilan tai työryhmän käytettävissä. Täällä on ne ohjeet, mitkä nyt vaikka liittyy se meidän työhön. Täällä on sitten, vaikka ne olisi nostettu jostain muualta. Ja sitten toisaalta täällä on markkinointimateriaalit ja näin. Se on niin kuin yksi tapa tehdä tätä. Toinen tapahan on sitten lisätä pilvitallennuspaikkoja. Eli voidaan lisätä myös tänne kirjastoihin se, että hei, että kun pitää päästä toisen tiimin kirjastoihin, niin se onnistuu sitten tätä kautta. Et ehkä niin kuin eniten mä huomaan tämän dokumentinhallinnan kanssa sen, että ajatellaan, että SharePoint ja Teams on jotenkin erilliset tässä. Ja mietitään, että no niin, nyt kun mulla on vaan tämä yksi paikka, mistä mä näen tämän kanavan tiedostot, niin vähän niin kuin unohdetaan, että voisi sanoa, että maailma on auki siellä taustalla. Mä voin tuoda sinne toisia kirjastoja, mä voin tulla sinne toisia näkymiä. Mä voin tehdä sinne, voisiko sanoa, content highlightteja halutessa, niin kuin esimerkiksi tällä tyylillä nostetaan jotain uusimmat ohjeet tai jotain muuta tällä. Joo, no on aika tärkeitä, koska se, missä niin kuin monet käyttäjät menee sekaisin, on se siirtyminen sinne SharePointiin, sen Teamsin häviäminen. Ja sitten, niin kuin, että jos sä pystyt pitämään kaiken tarvittavan siellä Teamsin puolella, niin sä et hukkaa niitä käyttäjiä matkalla ikään kuin.
Niin, jos vaikka tämä näkymä ei olisi nyt täydellinen, niin se voidaan avata sen jälkeen oman sivuunsa. Niin se on myös yksi asia, että jos tuut uuteen projektiin tai uuteen tiimiin mukaan, niin mitkä ne on ne kaikki resurssit, mitä mä tarvitsen? Missä on ohjeet, missä on käytännöt, missä on meidän projektin kuvaukset ja taustadokumentit ja muut vastaavat? Ne kaikki saadaan siihen projektiin mukaan. Sulla on yksi sopiva listaus täällä, tai se paikka, että hei, täältä mä löydän ne kaikki. Me ei tarvitse lähteä kyselemään eri puolilta. Tai mulla voi olla vaikka pääsy haluttaessa myös vaikka niin sanotusti organisaation somesivuun, jos mä vaikka markkinointihenkilöä. Facebookinkin saa nykyään muuten upotettua tuonne. Ei ihan kauniisti, mutta saa kuitenkin. Joo. Mä vielä, kun haluatte ottaa keskustelua, väistelläänkö vielä hiukan hakua? Tällä hetkellä ei ole uusia kysymyksiä, joten menen vaan hakuun, mutta laittakaa tuonne kysymyksiä tai osallistukaa muuten keskusteluun niin kuin äänellä tässä vaiheessa, mutta tavoite on tosissaan, että noin 8 minuutin päästä lasketaan kaikki menemään. Kyllä. Ja, eli kuten ne, jotka on käyttäneet Teamsia enemmän, niin tietävät, kuinka hyvä Teamsin haku on. Eli toisin sanoen siinä on vielä aika paljon kehittämisen varaa ja sitä odotetaan, että miten se kehittyy. Siinä on ihan niin kuin onneksi se, että voidaan jotain helpottaa sitä asiaa, mutta Teamsin haku on siitä jännä. Ohjeethan löytää nyt sisältöä ja ne löytää eri puolelta Teamsia, mutta että jos mä nyt laitan ohjehakua, niin sehän ei sitten löydä yhtään mitään. Eli mennään, mä en ole vielä löytänyt mitään erikoismerkkiä, millä tuo voisi täydentää. Sen takia on hyvä pitää mielessä, että kun kirjoittaa jotain nostoa tänne, niin käyttäkää jotain perusmuotoja. Nämä on myös niitä tiettyjä hyviä käytäntöjä. Jos te haluatte, että se dokumentti löydetään tai se keskustelu löydetään. Mä nyt puhun vaikka, että mennään vaikka tuonne tiedotteisiin. Täällä on se. Niin täällä on niin kuin hirvittävän hyvä paikka. Saman tien sitten pois muokkauksesta. Niin napata näitä. Niin käyttää niitä jotain sopivia sanoja vähän niin kuin avainsanana lopuksi. Että onko se sitten tässä vai jossain muussa kohdassa. Että kunhan ne on siellä mukana, niin se antaa huomattavasti nopeammin sen hakutuloksen. Tai niillä huomattavasti varmemmin. Eli joutuu vähän miettimään sellaista, että tehdään tyydellisesti manuaalisesti avainsanaisen. Toi on sinänsä tosi harmi, koska SharePoint-puolellahan ongelmaa ei ole, vaan niin kuin hakuindeksoinnin yhteydessä hakumoottori tekee niin sanotun kielen normalisoinnin, jossa se pyöräyttää kaikki sanat perusmuotoon. Ja kun sä kirjoitat hakusanan, niin käytetpä mitään muotoa tahansa, niin se pyöräyttää sen perusmuotoon, jolloin saat taas hakutuloksen hyvin. Mutta se tosissaan puuttuu Teamsista ja sitten tämän kaltaisia keinoja joutuu nyt ainakin tässä vaiheessa vielä käyttämään. Joo, tässä vaiheessa, jos halutaan varmistua, että löytyy ne tietyt vaikka viestit tai tietyt nostot. Ne on niin kuin tekstin puolelta hakua käyttää. Onhan niitä on myös muitakin keinoja, mutta noin niin kuin se, että jos halutaan parantaa hakua ja ymmärretään noin, niin silloin se auttaa kummasti. Tiedostopuoleen osaa sitten taas hakea nätisti eri muodoilla ja se ei ole niin tyhmä kuin tämä viesteistä hakeminen. Mutta että mulla on käsitys, että toi on kyllä saamassa parannuksen tämä haku. Ja se sitten saa fiksuutta ja älyä, että se tuntuu, että se ei ole kehittynyt mihinkään, että se antaisi myös vähän signaalia mielestä siitä, että kyllä se sieltä tulee ja jossain vaiheessa paremmin. Tämä on vielä huono, että kun on jo hashtageja harmillisesti ihan, että ei mene ihan hashtag-puolella. Mutta haussa kannattaa hyödyntää näitä suodattimia. Se ei välttämättä niin kuin erotu, mutta jos tiedetään, että mitä ollaan hakemassa, että esimerkiksi PowerPointiin, se lista pienenee kummasti. Tai sitten jos ollaan hakemassa viestejä, niin tässä se aihe. Onko minulla yhdessäkään ohjetta? Ei nyt ollut kumma juttu aiheessa.
Mutta että se viestin otsikko on niin kuin tässäkin, että voidaan suodattaa niillä aiheilla. Tai sitten päivämääräalue on suhteellisen fiksun oloinen, mitä voi käyttää myös. Tai sitten, että onko niin kuin minut mainittu siinä. Ei nyt ollut sillä puolella. Mutta että voidaan niin kuin vähän käyttää sentään suodatusta. Sitten toisaalta ihmiset löytyy myös tuolta puolelta. Tähän ehkä liittyy sitten se, että kannattaa muistaa, että täällähän on nämä pikakomennot. Sä voit käydä kirjoittamaan at jotain, että mitä nyt halutaankaan jollain botille kirjoittaa. Mutta tuo pikakomennot auttaa siihen puoleen, että mikä niin kuin, no laittaa kotiin tämä ohi. Ei tainnut osata suomea, mutta mielenkiintoinen. No niin, Matti sinänsä löytyisi vähitellen jotain. Ei valitettavasti, minulla oli vähän eri paikka tällä puolella. Mutta Hubotti on ihan hyvä, mutta englanniksi käytettynä enemmänkin sit sieltä, että liity, tiimin nimi, hirveän hyvä. Mä valitettavasti kuulun jokaisen tiimiin, mikä täällä on, niin tämä ei ole paras esittely tässä vaiheessa. Ja tämähän näyttäisi silloin ne kaikki tiimit, mitkä on julkisia, joihin voisi lähteä liittymään. Eli se on ihan sama kuin nykyään menisi tuonne tiimien alaosaan ja menisi sieltä uuteen. Itse käytän esimerkiksi tätä lukemattomat puolta jonkun verran, niin tällä pystyy keskittyä, niin kuin tuossa huudetaan, niin olennaiseen. Ja sitten toisaalta muita näppäriä on ehkä maininnat, missä minut on mainittu. Eli pysytään kärryillä siitä, että mihin minun pitäisi reagoida. Siirry on sitten siinä, että okei, mä näköjään menin tosi nopeasti jonne ITC. Mutta täältä voi sitten siirtyä suoraan, vaikka laitetaan nyt myyntisuunnittelu tai muuhun, niin hei, että mihin mä olin menossa, niin pääsen suoraan sinne kanavaan. Mä tykkään tästä siirrytoiminnasta, jos näitä alkaa olla varsinkin paljon, niin se nopeuttaa hirvittävän paljon tällä puolella. Okei. Ja Hubotti on hirveän hyvä, se tulee korvaamaan varmaan ton Skypein kysely siitä, kun heitetään niitä henkilökortteja. All right, siellä on Kimmolla kysymys. Eli saisiko Teams-viestit omalle tilille Outlookiin? Siihen ei taida olla tällä hetkellä mitään. Ei, siihen ei ole mitään. Et jos ne haluaisi niin kuin sähköpostiin, jos sä haluat niin sähköpostiin kaikki viestit, niin ota kanava seurantaan ja mene ase. Mä luulen, että en ole kokeillut, mutta täällä voisi lähteä menemään, että kanavien seurantaan, niin sä saat sähköpostiin ne myös. Joo, tuossa Katja heitti niin kuin livenä väliin, että tuohon kysymykseen vastauksessa, että ne on siellä, mutta piilotetussa kansiossa, itse en ole tutkinut. Eli viittaa tämän Teams-viesteihin, niin nyökyttelee tuolla kovasti. Hän on sen tiimin sähköpostissa tietyllä tavalla, ne on Exchangeissa nämä kaikki viestit. Kyllä. Joo, eli vastaus on, että kyllä niitä saa. Joo. Joo, mutta ihan samalla tavalla varmasti, mitä toivoisi, mutta enemminkin yleensä yritetään saada ne sähköpostit tuonne Teamsiin. Joo, että ihmiset kirjoittaisi sinne ja jättäisi sinne. Kyllä, se vähentää sitten sähköpostipuolta. Hyvä. Joo. Tällaista, tämä meni välillä vähän sekavaksi, mutta toivottavasti sieltä nyt jonkun verran tuli apuja tai ajatuksia Teamsin käytön suhteen. Ja saatiin Jarikin ääneen, niin tämä on aina hyvä. On. Jari on vaikea. Kuka minua huusi, sanoi Luvian tyttö, kun kirkossa pieras. Se meni tallennukseen, että just ottaa pois. Ei, kyllä se on vielä päälle. Minä tässä vaiheessa kytken sen tallennuksen pois. Kiitos kaikille. Ja odotas nyt, en ole.